Erittäin upeaa, mahtavaa ja mukavaa vuotta 2023 kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasa puolisesti. Tänä päivänä on kyllä todella upea ilma ollut ja on edelleen pikkupakkanen, aurinko paistanut. Siellä se jossain kuikuilee vielä. Ja näin käästi. Pimpelipompelien osaltakin vuosi starttasi melko mukavasti käyntiin. Eilen illalla huntin iskin inessiiviin ja nostin poikkein 1,7 giloa. Elikkä ei ollenkaan pöllömpi startti. Tämä kaosgrevköhän se nyt oli se peli, niin se nyt käytti bonarin, tosin 20 sentin panoksella, mutta anyway. Nyt taitaa vähän käristää. Toki panos ei ole kuin 20 senttiä, mutta nyt taittaa käristä vähän. Ei toki paljon, mutta pikkusen kumminkin Chaos Grev kärväytti. Silleen vähän. Otetaan vastaan. Ehdottomasti. Kyllä. Pikkunen nägääräinen tähän vuoden alkuun, vuoden 2023 alkuun, eli sunnuntai-iltaa eletään. Ihan kiva pikku pommi. Ihan kiva pikku napsukainen. Et kyllä näistä pystyy 20 niin panoksillakin näköjään jotakin voittamaan. Ei mitään maalta mullistavaa, mutta jotakin kumminkin. Kyllä. Thank you, Chaos Grev. Hei. Täällä vielä yönpimeinä tunteina ollaan Jörgensin Betsillä kokeilemassa Moon B. Hunttia. Perkule. Näin se menee. Toivottavasti tohon vielä vähän tulisi lisää. Vaikkapa nollia. Oli ihan semmonen kohtalaisen tymäkkä boneri. Ja Garga antoi oranssit euron panoksella ja Moon B sataninkin makseli ja Ihan ok startti. Huntilla 1,7 geilaa. Kyllä. Pitkästä aikaa. Makkispekkiksiä. Melko mellevän näköinen setti on kylläkin. Höyryääkö se ihan tässä? Taittaa vielä lämmintä olla. Joo, minäpäs tuosta pikkusen maistelen. Hetkonen pieni. Suola on oikein mukavasti. Makkaroitakin on ihana. Kuhtalaisesti. Jalmareita pyysin myöskin mukaan. Overall melko semmonen, voisin kuvitella, että täyttävähkö setti todennäköisesti on. Hyvän makuusta on. Joo. Mutta tämmöset mietteet tähän heti vuoden 2023 alkuun. Kyllä. Minäpä menen tuonne autoon imeskelemään makkispekkiksiä. Kituusiin ja tälviisiin. Ei tässä tämän kummempia. Minä toivottelin jokaiselle todellakin mukavaa vuotta 2023 ja näin ikkäästi.
syökää hyvin, juokaa hyvin, vettä varsinkin. Ja myöskin pimpelipompeleille onnea kaikille.